Tässä videossa mä esittelen mun Volkswagen Polon uudelleen, koska tähän on tullut lisää näitä modeja. Jos te katsoitte viime videon, ja tää ei nyt oo niillä TikTok-tyypeille, jotka tätä kattoo kahdelle niistä. Jos te katsoitte viime videon, niin te varmaan mietitte, että mitä vittua täällä on tapahtunut. Tää on rikki, ei toimi, paska-auto. Joo. Mistä me voitais aloittaa? No, aloitetaan vaikka näistä tarroista. On tällainen, vähän paska. Tällainen. Sitten on Vikes ja Jokes tarraa. Tällainen rantatupa tarra. Sitten on mobilisti. Sitten tällainen. Täällä ei oo mitään. Ja sitten, niin. Mä oon saanut tähän vähän lisää noita Wunderbaumeja. Mennään vaikka tonne. On Arctic White, Pina Colada, Berry Mix, Black Ice, America, Persikka, New Car, Victory Lane, Strawberry, Lime, Fruit Cocktail, Bubblegum, Vanilja, America ja vesimeloni. Sitten on karvanopat, näkyy viime videossa mun mielestä. Sitten on tällainen puhelinteline, voi laittaa tohon. Jos haluaa kuvata. Tosta ei näkynyt naamaa. Vittu. Pitää katsoa videolta. Joo, tässä on ratin päällys. Ai niin, täällä on vielä Supernova. Tosta uudesta autosta. En halua näyttää hirveästi sitä, koska näkyy rekkari. Tosta autosta. No, ihan vitu sama. Civicistä on tällainen Supernova, pöllitty. Sitten on tällainen. Ja tällainen. Sitten on nämä ledit. Ja ai niin joo, on tää sama. Mun ihan aika tarra, mitä mä taisin laittaa tähän, niin on tää mobiilisti toi keltainen. Sitten, onks täällä mitään? Ei. Katsotaan vaikka moottori. Ja jos te ette oo kattonut sitä mun aiempaa auton esittely, tai tän auton esittelyvideo, niin me kattoo se eka. Koska siinä on kaikki nämä speksit tästä autosta. Tällainen moottori. Joo. Paska, älkää ostako Poloja. Masentaa vaan. Tai no, ostakaa Poloa, mutta älkää ostako mun Poloa. Sitten mä ehkä sanoin jo, mutta nämä vanteet, jotka oli viime videolla. Sitten puskuri, vähän ruostiliikkiä. No vittu, näytetään vaan koko ruostejuttu. Paljonko ruostetta tässä vitun paskassa. Tuolla ruostetta. Vittu, en mä saa tätä enää takas. Niin täällä on bensakanisteri, penkin päällöstä, 2 radioa, tällainen valo, toimiikohan? Ei vittu, tää toimii. Joo. Sitten on tällaista. Oho, sormi oli edes. Tällaista. Sitten on spraymaalia. Sitten bensakanisteri. Tällainen.
tällainen, en mä muista tätä nimeä, mutta sitten vitu puskuri. Niin. Mitäköhän tässä on enää esiteltävää. Tarratkin on näytetty. Ja vittu kun mä kuvaan tätä näin huonosti. Mä kuvaan tätä huonosti, koska mä en halua näyttää naamaa. Paitsi no en mä tiedä näkyykö siinä aiemmin mun naama, mutta tännekin tulee face reveal. Mun mielestä tää on edestä ihan vitun hieno. Tää on tosi hieno edestä ainakin. Mut sit täältä takaa, no on se takaa toki hieno, mutta se on vähän sellainen kaljun näköinen takaa. On manuaalilaatikko, tietenkin ylisvaihteinen. Sitten mitäköhän tässä on enää? No, en mä oikein tiedä. Mä voisin ottaa yhden kuvan. Joo. Niin. Mä varmaan lopetan tänne, koska tästä ei ole enää mitään siirteltävää. Joo, moikka.